No niin, se olisi tänään nyt tuo Ransen Webaston ihmettely sitten vuorossa. Mä otin jo auton tuohon sisälle vähän lämpiämähän ja mulla oli tänään rukkikäännis, vuokralaisella oli puut loppu, mutta nostaa vähän puulaatikoota ja joudun mä laittamaan tän Ford 4000 käyntiin ja sitten mä otin tuon Ransen tuohon jo sulamahan. Availin vähän luukkuja ja valmistelin sitä nyt tätä koitosta varten. Sitten otin tuohon hienosäätötyökalun, niin hain 40 litraa naftaa, että saa tuon rakennuslämmittimen. Mulla on tuo perällä rakennuslämmitin 55 kilowattia, ja on tuossa 110kin, mutta otin tuon vaihteeksi pois tuon 110, kun tuntuu, että se vie naftaa aika paljon, mutta on se toki tehokkaampikin. Niin sinne tuli tosi taas kivasti kommenttia ja rassoja linkkasi yksi kaveri sinne timppa, mikä se oli. Pajamies HPkin kävi siellä oikein kommentoimassa. Niin katsotaan vähän näitten herrojen ohjeella ja mä oon tilannut teille taikurin. Tänne ja taikuri saapuu paikalle ja taikuri antoi luvan, että häntä saa kuvatakin. Ja tuli äsken vielä viesti, että taikuri on matkalla. Ei nyt mitään hypetellä, mutta mä oon näin, niin se on näin. Mä oon näin, se on näin. Niin mulla ei oikein nuo remppahommat niin natsaa, mutta hänellä natsaa, niin jutellaan vähän taikurin kanssa. Ja otin tuohon jo yleismittarinkin, mutta mä tiedän, että taikurilla on oma yleismittari. Se ei vissiin ollut tuollainen 13 euron piltemalaan, vaikkei tässä nyt ihmeitä mittaa. Mutta otetaan taikuri kuvioihin. Mä otin tuohon vähän reissujuomaa yrittäjän vastuuvapaus kuviolla, niin saatoin ottaa jonkun lonkeron ja saatoin ottaa jotain väkevämpääkin. Katsotaan, jos saataisiin tuo Iesuksen juttu toimii. Ja se on nyt tässä sisällä kumminkin, että mun pitää huomenna aamulla lähti liikkeelle ja lähti se tänäänkin käyntiin, mutta ei tuo tee vanhalle autolle hyvä, että sitä tuosta rontin parinkympin pakkaasista pannahan väkisin käyntiin, niin sieltä pullahtaa kaikki tiivisteet. Ja ei se ole hyväksi, niin katsotaan, mitä saadaan aikaiseksi, mutta odotellaan taikuria. Taikuri on paikalla ja taikuri tilasi vain tähtipää ja sanoo, että siellä maajohto irti. Mä epäilen nyt, että se näin helppoa, mutta joku relessiä naksuu heti. Mitä siellä tapahtuu nyt? Ei tää mitään tapahtuu. Ei mitään. Ei. Hetkinen se. Onko joku päävirta vaan on kateissa? Täällä on lisää taikuria markilla. Nyt on jo kaksi asentajaa. Kertokaa nyt edes vähän mihin mennä. Pääteknikko kertoo nyt ensimmäisenä, että mitä on saatu selville. Ei oikein yhtään mitään. On mennyt jotakin saatu selville. Virtaa tuloa tuonne, pääkavirrat tuloa tuonne Eperille asti. Mutta ei siinä sit. Ja puhallinmoottorin rele on löydetty. Joo, ja se johtosarja on löydetty. Joo, kyllä niinku. Mikä siinä nyt on sitten vikana, koska se maata ja virtaa tuloa, että miten, onko se nyt kumminkin tässä kellossa vika? No onko se kellos vai siellä boksissa ja mahan alla? Siinä boksissa luultavasti, se nyt on se kello. Niin ja se boksi on siellä suolavellissa haudattu sinne mahan alla. Joo. Onko kollegalla kokemusta näistä, kun on Fordista jotenkin tietämystä? On kokemusta, että on paskaa. Joten kokemusta ei ole hirveän hyviä. Se. Sano nyt, mitä on edes tehty. Sellainen lyhyt yhteenveto nyt tähän. Niin kuin. Sano nyt, etsitty vikaa, mutta ei ole mitään. No mitä, mitkä paikat on tarkistettu? No, johtosarja on käyty läpi. Vaihdotuksia ja plussia on mittautu ja ihmetelty ja mitään, ei niinku oikein. Yksi maajohto löytyy, joka on vetänyt mustaksi itsensä sisältöön. Siitä on pala vaihdettu, mutta se ei nyt suoraan heti ainakaan auttanut mitään.
ei sitä taas tiedä. Se taas heräs omia aikojaan. Niin, me ollaan tätä 4-5 tuntia tässä nyt niin kuin ihmetelty ja tänne tuli toinenkin mies ja on pojat, kaikki on purittu ja pojat jo käveli tuonne ulko-ovelle ja mulla oli tuo liekinkuva päällä, niin yhtäkkiä lähti. Ilman mitään selitystä. Tähän asti ei ole toiminut, ei elettäkään siihen. Eikä tiedetä missä on vika. Johtosarjat on pemmastettu ja sulakkeet on pemmastettu ja kaikki on löydetty. Puhaltimen ohjausreleet on löydetty ja löydetty mistä sinne tulee virtakin tuonne itse polttimelle, mutta nyt se vain heräs. Mutta itse vikaa ei ole löytynyt. Tää on nyt aikamoinen tuskiin taivaalla oli. Oikein mitään ei tehty, mutta luovutettiinkin tosiaan jo, mutta se yhtäkkiä lähti toimi. Mä lupasin teille sitä taikuria ja se on varmaan tässä vilahtanutkin, mutta tämä meidän linssilure ei oikein ole linssilure, mutta kerron nyt edes nimes. Tommi. Ja autot on vissiin intohimo. No, ei tällä. No, olisiko volkkari parempi? Ei. Nyt vähän parani siitä. No mitä sulla on? Sulla on jonkinmoinen historia, sä oot elämässä vissiin ruuvannut näitä vehkejä, tai minä tiedän, että sä oot ruuvannut. Mutta... Kaikenmoista ruuvattu, ei kyllä tehty. Mikä on työnkuva tällä hetkellä? Jakeluauton kuljettaja. No joo, me ollaan samassa leirissä oltu. Oltiin 10 vuotta varmaan samassa firmassa. Se on tuo tomppa semmonen, mä en oikeasti näistä... Ikinä tiedä mitään, niin Tomppa on aina se, joka mun vehkeet on pistänyt kuntoon. Ja Tomppa on aina se, kellekä mä soitan, kun jotakin pitää saada tehtyä. On joskus sitäkin kokeiltu, että mä purkaan ja Tomppa korjaa, mutta sekin, mä oon lopettanut sen purkamisenkin. Että se on parempi, että Tomppa purkaakin. Muistatko sitä, kun vaihdettiin sierrahan silloin hammastaanko? Jaa, tuossa montulla. Nimenomaan, siellä. Kylmällä montulla mä join siinä 0,5 litraa jäksypulloja ja istuin tyynyn päällä. Ja... Varmaan 30 pakkaa. 30 pakkaasta ja Tomppa oli sen jälkeen varmaan 2-3 viikkoa. Ei nyt keuhkokuumees, mutta oli kuumees ja se lopetettiin sitten se ruuvailu hetkeksi. Ja nyt on koitettu edes vähän parantaa näitä olosuhteita, että meillä on Tompalla on omat hyvät tilat ja tännekin mä oon koittanut tuota naftaa hakea, että olisi lämpöä. Joo. Kerro nyt vielä, sulla on jotakin harrasteautojakin, ihan lyhyesti. Kaikenmoisia ratsunia on markit täynnä ja jotakin monta muutakin merkkiä. Parikymmentä kappalista. Parikymmentä? Mitä jotakin sitä vaikka? Kerro nyt tää Richteri tähän ihan pikaisesti. 4 lauseella, minkä monen Richteri sulla on? Kenenkä pohjalta ja mikä moottori, mikä tekniikka? Missä on 200 SX tällä syksy. V8. Vapari. Höntsäauto. No se on höntsäauto ja siitä otetaan myöhemmin videota, mutta... Ja otetaan myöhemmin kaikesta muustakin videota, mutta... Webastohon ei nyt sitä vikaa löytynyt. Kaikki johtosarjat käytiin ja releet tosiaan löydettiin ja... Maajohdous oli sitä vikaa, mutta nyt se toimii, jostain syystä se toimii. Mutta taikuri piti paikkaansa, kuitenkin loppujen lopuksi webasto syttyy ilman mitään järkevää selitystä. Niin. Mutta täytyy sitä vielä tutkia tarkemmin ja... Mitä? Sä et yhtään tässä kameran edes viihdy, mutta voitaisko tehdä sellainen henkilökuva susta ja sun autoharrastuksesta, jos joskus? Sitten jos joskus auto on taas ajossa niin. Ja vaiheessa. Mulla olisi haaveena tehdä semmosia tavallisista ihmisistä, joilla on jotakin tietyllä lailla erityisiä kykyjä. Niin Tompalla on, sillä on hyviä juttuja, niin siitä olisi ihan hauska tehdä vähän laajempi juttu ja katsoa sen vehkehiä ja muuta. Ja varmasti näkyy tässä tulevissakin videoissa, niin tämä oli nyt vain tämmönen ensikosketus. Niin katsotaan varmaan myöhemmin. Jatko. Varmasti näkyy Tomppa vielä myöhemminkin. Otetaan nyt pipo pois. Kävin parturiskin tänään ja
Oli aika tuskin taivaalla. Tää on. Oli vain tuskin taivaalla. Ja kun sitä on ihan oikeaa vikaa ennen kuin löydetty. Ja... Mutta tomppa et tomppa, siinä kävi toinenkin tomppa vilahti. Tompalla on, molemmilla tompilla on valtava kokemus autoista ja ihan aitoa tietämystä. Tämä pääteknikko, mikä mun autoja on aina huoltanut, niin sillä on ihan uskomaton kyky ajoneuvoihin ja tekniikkaan ja elektroniikkaan ja kaikkeen. Se on, katsotaan se Rifteri sitten joskus, mutta niin se on tehnyt sinne kaikki moottorin ohjaukset ja kaikki rakentanut sen ja istuttanut sen moottorin sinne. Nykypäivänä se ei ole niin ihmeellistä, mutta sillä on ihan oikeasti valtava kyky. Ja tässäkin niin kuin tyhjästä lähdettiin, ei se ollut ikinä vepastua nähnyt. Että soitti siinä välillä kyllä tuolle toiselle tompalle, joka on Fordin ja Nissanin liikkeessä ollut töissä ja ikänsä ruuvannut myös. Niin toki soitti sille ja se tuli käymähän ja antoi omia näkemyksiä ja mielipiteitä. Ja... Mutta ei meillä löydetty sitä pääsyytä, eikä se mua haittaa enää. Nämä on mystisiä nämä sähköviat. Siinä tuota, jossain syvempänä se on se vika, tai siis se ei ole noissa. Se on varmasti siellä aivoissa tai siellä releboksissa. Jossain siellä se on se vika, koska se nuon käyttäytyy kummasti, koska kaikki mekaaniset releet ja sulakkeet ja virtalinjat on katsottu läpitte. Niin se niinku 4/5 tunnista tomppa vain katteli sen. Periaatteessa ymmärti sen toimintaperiaatteen, se on aina ollut tompas hienoa, että se ymmärtää tekniikasta ja mekaniikasta sen toimintaperiaatteet, vaikka se ei tiedä sitä mitään, ja sitten se aina soittaa jollekin, tai se lukee netistä ja katsoo, ja sitten aina on kaikesta selvitty. Mutta nämä on mystisiä nämä, kun se on, eikä noutu, sen verran tuossa on ihmetelty, ja katteltiin, että nuohan on ihan, ja mitä on porukka kommentoinutkin, niin nuo eperit on ihan täyttä kuraa. Ne on tommosia. Siihen tuli hyviä tarinoita, mitkä jäi kuvaamatta, mutta osa on uusista autoistakin ei ole puolta vuotta nähnyt, kun eperiä on vedetty pöydälle. Ja sen jälkeen joka vuosi vähintään kerran tai 3 talvessa avattu. Että... Eihän tää nyt auton vika ole, mutta jotenkin mä oon tuohon transiittiin vähän kypsä. Mä en oo siihen niinku tykästynyt jotenkin ollenkaan. Ja... En tiedä. Mutta katsotaan, seurataan. Vepasto toimii nyt. Mä jätän sen nyt lämpöiseen, kun mun pitää aamulla lähteä kumminkin, niin mä jätän sen tuohon lämpöiseen ja jätän sen huomenna kylmähän ja testaan sitä vepastoa, se näytön räpsyminen loppuun. Niin palataan. Ja jos vie jollain on jotain ajatuksia tai jotain kokemuksia, semmosia syvempiä, se pajamies HP, mitä sillä oli se bokserin kanssa, mitä se oli käynyt huollosta, niin se maavika, niin se niinku peilaa siihen maavikahan, mutta kun se räpsytti sen jälkeenkin, kun se maajohto vaihdettiin, niin se silti antoi sellaista häiriötä tuonne kellolle. Ja se oli ihan ihme paikasta varastettu sinne virrakki tuonne. Se oli aivan siellä eperin omat sulaketaulut kuviolla oli tuolla, niin ei auttanut sulakkeet pois. Niin siellä on joku rähmäkäpälä käynyt. Älkää käykö. Mutta katsotaan. Mutta... Tompalle iso kiitos ja Tomppa on pelastanut mut aina kaikesta ja on puoli ja toisin koitettu pitää vehkeet liikkeessä. Niin tuota, palataanpa juustolle.